aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. Yhteistyössä. Kaapo Kähkönen, matsi Kuopios takana ja aikamoinen taistelu siellä tänään. Joo, hyvä taistelu voitto meidän ja koko joukkueelta. Puolustettiin hyvin ja sitten saatiin pari paikkaa toisen seuraavaksi, käytettiin ne hyväksi ja hoidettiin kolmaseta tyylikkäästi myös sitten loppu. Ja nyt ei mitään vaatimattomuutta sitten, äijähän oli ihan kentän kingitänä. No meni se hyvin joo. Eka erä oli tosi raskas, ainakin itsellä tuntui niin kuin jaloiset, että varmaan oli sit matkustaminen ja näin, niin paino päälle, että oli tosi väsynyt sen jälkeen, mutta sit, ehkä sitten jalat aukesi ja vähän niin kuin oikeastaan paranikin fiilis loppuun kohti, vaikka oli hommia. Eli ihan hyvä näin päin, että ei lopussa hyytynyt. Tänään oli aika eri äijät ratkaisemassa maaleja. Joo, se on hyvä, että meiltä löytyy niin kuin joka ketjusta aina, että joka peliin tarvitaan, että aina ei voi samat jätkät ratkaista, että täytyy välillä muidenkin nousta esiin ja sieltä mun mielestä hyvin tänään tulikin alemmista ketjusta, tuli maalintekijä. Taas ollaan tuommoista kärkijengi vastaan, niin ihan, no en vitti sanoa ruma sanaa, mutta kuitenkin niin ihan törkeä hyvä matsi vedettiin. Joo, ja siis hyvä taistelu, että pienestä nämä kaikki pelit on kiinni ollut, kaikki joukkueet vastaan, että kyllä KalPa hyvä oli tänään mun mielestä, että ei ollut heidän toisi myöskään mitään vikaa. Tiukka lähtöpeli, mutta se mikä oli meillä, niin me hoidettiin nyt ne oikeat hetket, mitä pyörittiin omissani tyylikkästi ja niitä sitten itse tehtiin paikoissa pari maalia. Ja niin kuin sanoin, niin puolustettiin hyvin, että pienestä nämä pelit on kaikki kiinni ja joka joukko vastaa tässä vaiheessa kautta, että hyvä näinpä. Just näin. Puhuit vähän tuosta matkustamisesta, mutta ei ainakaan helpota nyt yötä vasten lähdette Ouluun. Me ei tietenkään, se on näillä mennään ja nämä on tietenkin nimenomaan tuommoisen matkustamisen jälkeen niin tämmöisissä reissuissa, kun saadaan voittoa ja pisteitä, niin ne tuntuu todella hyvältä niin kuin siinä mielessä, että on kovin reissu, niin saadaan näistä palkintoja, että se on hieno juttu ja haetaan huomenna laitetaan kaikkia sitten sit kotimatkalla sen jälkeen.